tänään tehdään perinteistä lihakeittoa ja se on ruoka, joka oikeastaan on niitä harvoja, jotka vielä paranee seuraavana päivänä, kun niitä lämmitellään. Aloitetaan lihan keittämisestä ja laitetaan nämä lihat tänne tämmöiseen haaleeseen veteen. Ne voi olla ihan kylmää tai haaleita, siinä nyt on kauheasti merkitystä, mutta se, että kiehuvan kuumaa, se ei kannata olla. Ja lähdetään sitten pikkuhiljaa lämmittämään. Ja aina kun laitatte lihaa tämmöisiin liemiin, siitä alkaa muodostua vaahtoa tuohon pinnalle. Tämä on se kohta, missä kannattaa olla tarkkana. Mitä tarkemmin te kuoritte vaahdon pois, niin kirkkaampi teidän siitä lihaliemen, varsinaisesta loppuliemestä sitten tulee. Eli lihat tänne, sen jälkeen odotetaan, että alkaa vaahto muodostumaan. Kuoritaan vaahto pois, sitten lisätään mausteita. Nyt lihan pinnalle on muodostunut tätä vaahtoa, tämähän on lihan valkuaista. Ja se, että kun laitatte vähän suolaa mukaan tänne keitin veteen tai suolatte lihoja etukäteen, niin silloin se vaahto muodostuu vielä paremmin. Monissa ohjeissa sanotaan tätä reikäkauhalla, muun muassa perinteinen kauha on kaikkein paras. Silloin se vaahto kukkaimeen rikki ja tulee kirkkaammaksi tämä liemi. Täältä vaan kauhalle keräätte tämän ylimääräisen vaahdon pois. Ja tämän jälkeen kun vaahto on kerätty, niin sitten aletaan lisäämään sinne mausteita. Muutenhan ne mausteet olisi kerätty samalla tässä jo pois. Eli laitetaan vähän mustapippuria, pikkasen maustepippureita, laakerilehteä. Ja tämä alkaa antaa lihan poristaa rauhassa, että sitten tulee ihan pehmeätä. Se on joku tunti puolitoista. Nyt liha on todella pehmeätä jo. Nyt ruvetaan lisää sitten juureksia. Laitetaan sinne lanttua, porkkanaa, pasternakkaa, keltasipulia ja sitten selleriä. Ja kaikki juurekset vaan tänne vuorotellen. Ja tärkeää on se, että nyt me aloitetaan näistä juureksista, jotka kypsyy vähän pidempään. Lisätään peruna sitten hetken päästä vasta. Keitto lähestyy finaalivaihetta ja nyt lisätään sitten viimeiset aineet, eli perunakuutiot. Ja valitkaa sellainen kiinteä peruna, siellä perunapakkauksen päällä näkyy hyvin tarkkaan, mihin tarkoitukseen ne on käytetty. Ja me on myöskin tehty tällainen ekstra ton ohjelman kotisivuille, josta voitte tutustua perunan käyttötarkoitukseen, niin erilaisiin pusseihin. Sitten vielä purjo mukaan. Noin, nyt meillä on kaikki täällä. Nyt vielä muutaman minuutin haudutus ja sitten tarkistetaan suola. Nyt pistää pinnalle vielä vähän persiljaa. Ja huomenna keittoteema jatkuu. Me tehdään prinssinakista keittoa ja jälkkäriksi pannaria. Nähdään silloin. Moi moi!